tänään. No täällä. Mä taas pelaa täällä. Kerää. Totta kai. Mä tässä näin. Tänään voitaisiin. Kommentoikaa vaikka. Jos haluatte, että pelaa minä tai jos ette, niin että haluatko kommentoikaa mitä te haluatte, että mä pelaan. Koska mä voin kyllä ladata. Mutta mä en voi sitä ihan mitä vaan. Se pitää olla sellainen maksuton. Ja sellainen niinku mikä Minecraft voi olla. Se pitää olla sellainen. Ja mä oon ollut sitä. Tänään. Tän niinku en välttämättä sitä ihan oikein, mutta mä pystyn niin tekemään. Versiosta. Mitä mä olen pelannut. Mä pystyn siitä. Strong as the mountains. Kylmä. Let your spirit soar. Fly like an eagle. Ja siis mä en nyt muuta. Nyt. Sit mä pystyn pelaamaan. Siinä.